Tervetuloa mun kanavalle. Tänään tehdään maalaissalaatti ala karrimauste. Eikä valmiina lopettaa, mutten aion lopettaa vielä. Ai, en huomannutkaan teitä siellä. Meikäläinen on painanut tässä niin pitkää tammikuuta menemään, että jo alkaa riittämään. Tässä on semmonen vitamiinipuutos meneillä, että nyt koitetaan tehdä tälle asialle jotain. Mä oon vetänyt vitanalleja nyt 30 päivää tässä tammikuussa, mutta nyt tarvitaan oikeaa ruokaa. Tehdään salaatti. Eikä mikä tahansa salaatti, vaan semmonen maalaissalaatti. Ja niin kuin kaikki maalaissalaatteihin kuuluu, niin eihän siellä pelkästään vihreätä ole. Heitetään sinne vähän perunaa ja kinkkua sekaan, niin saadaan ravitsevaa ja raikasta siitä. Let's go! Aloitetaan homma sillä, että mä kerron teille, mitä maalaissalaatti on. Maalaissalaatti on tämmönen jääkaapin tyhjennyssalaatti. Sen nimi tulee siitä, että siihen voidaan käyttää kesäsin kaikkea, mitä omasta pihasta maalta löytyy. Me ollaan tuottajan kanssa tämmösiä maalaispoikia sielultamme, niin tämähän on niinku meille tehty tämä setti. Yleensä peruna, jonkun tyyppinen liha, kastike, sinappipohjainen ja sit mitä ikinä sattuu löytymään. Mä sanoisin, että siinä on niinku aika hyvät lähtöasetelmat tähän settiin. Homma alkaa sillä, että laitetaan uuniin 200 astetta ja lähdetään tekemään krutonkeja. Ja krutongit tehdään tänään Real ruispaloista. Kiertoilma 200 astetta, leivät kuutioiksi, öljy ja mausteet ja tulta. Otetaan tuolta pussista puolet. Eli siinä on noin 200 grammaa leipää tällä hetkellä. Vedetään se kuutioiksi. Ei mitään turhia kikkailuja, tosta vaan tollasta niinku hyvän kokosta kuutiota. Leivät on siinä, heitetään leivät uunipellille. Eli siinä on niitä nyt ton verran. Sitten mitä me halutaan tehdä näille leivänpaloille seuraavana, on heittää tänne öljyä ja mausteita. Klassikkojen klassikko rypsiöljy. Sitä reilu ruokalusikka, ehkä lähempänä 2 jopa. Mausteina tänään timjami, rosmariini, sit mulla on tommonen yrttisekoitus tuolla, siellä on kaiken näköistä. Sinne meni nyt teelusikallinen valkosipulijauhetta, sit menee teelusikallinen timjania. Sitten heitetään rosmariinia kanssa teelusikallinen. Sitten täällä on tällainen yrttisekoitus. Täällä on vähän kaikkea, niin se on tähän tarkoitukseen oikein hyvä. Sitten tätä suolaa heitellään sitä tänne tommonen pari hyppysellistä, eli lähentelee varmaan noin 2 teelusikkaa. Ja sitten musta pippuria laitetaan semmonen teelusikallisen verran sinne. Sitten get your hands dirty ja ei muuta kuin sekoitellaan kaikki sekasin tänne näin. Abouttia näin. Uuni lähentelee 200 astetta. Laitetaan meidän tulevat krutongit tässä vaiheessa vielä leivänpalat, niin uuniin noin 5 minuuttia alkaa olla lähellä. Ei vedetä niitä ihan kivikoviksi, vaan halutaan, että niissä säilyy semmonen pieni pehmeys, mutta ne on pinnasta rapeita. Kuten luvattu, niin laitetaan seuraavana kananmunat keittymään. Pannuun vettä levykuumaksi. Kannisi päälle, niin kiehuu nopeammin. Salaatin kastikkeen tekeminen on aika helppoa. Kannattaa tehdä se kotona. Monesti nämä ainekset löytyy jo valmiiksi kaapista, ja jos ei löydy, niin ei ainakaan kovin montaa lisäystä tarvitse tehdä. Kulho ja vispilä. Tässä on mitä tarvitaan salaatinkastikkeen sekoittamiseen, ja sen jälkeen sinappipohjaisen kastikkeen kun tekee, niin sinappi, öljy, etikkaa, niin siitä rakentuu kastike, ja sen jälkeen sinne voi lisäillä aivan mitä niin kuin mieli tekee oman maun mukaan. Ja meillähän löytyy täällä Dijon valkoviinietikka, oliiviöljy ja rypsiöljy ja suoraa mehiläisten tekemää hunajaa. Ja sit mausteita. Katsotaan mitä laitetaan, mutta lähdetään tekemään tällä. Lusikoidaan tänne meidän kulhoon täältä nyt Dijon sinappia, noin ruokalusikallinen. Sitten laitetaan seuraavana hunajaa, about saman verran, mitä laitettiin sinappia, eli noin ruokalusikka. Nice. Otetaan vispilä. Sekoitellaan noita sinappia ja hunajaa jo tänne vähän niin keskenään.
saadaan siitä tällaista kauniin keltaista, joku voisi sanoa jopa, että ruikulin väristä. Sitten lähdetään lisäämään sinne öljyä pikkuhiljaa. Ja määräthän on semmosia, että kun tota meni ruokalusikallinen sinappia ja tota meni ruokalusikallinen hunajaa, niin öljyä tullaan laittamaan 3 kertaa ehkä sen verran. Mut katsotaan vähän tuosta rakenteesta, miltä se näyttää, ja sitten sen mukaan voidaan soveltaa. Ja mä aloitan tällä oliiviöljyllä, mistä tulee tää suurin osa mausta tähän näin. Ja sit mä jatkan sitä vähän vielä tuolla rypsiöljyllä, mikä saa sitten noin vähän taittaa oliiviöljyn kitkeryyttä sitten tästä näin. Näin. Sitten laitetaan vähän rypsiöljyä ja sekoitus jatkuu. Ja hiljalleen tonne noin kun kaataa, niin hyvä tulee. Niin kuin huomaatte, niin tää on tämmönen aika paksu. Tää on niinku melkein hunajan rakenne. Toi niinku emulsioituu toi sinappi ja öljy tossa noin ja ton hunajan kanssa. Niin tää on niinku tälleen hyvin paksu. Jatketaan tällä oliiviöljyllä tätä taas. Nyt kun tää on tällainen paksu, niin nyt voi heittää tonne jo vähän reilummin. Niin. Ja lisää. Ja hyvää tulee. Ja sitten ripsiöljyä. Tänne on nyt mennyt varmaan semmonen, mä sanoisin, että noin puoli desilitraa nyt molempia öljyjä. Sitten heitetään sinne etikkaa seuraavana vähän notkistaan sitä ja tuomaan sinne hapokkuutta. Eli etikkaa tommonen ruokalusikallinen, ehkä pari. Ja seuraavana, kun se ollaan saatu sekoiteltua tonne, niin maistetaan. Kauniin väristä, mutta minkä makuista. Lisää etikkaa, suolaa. Laitetaan myös pippuria. Suolaa, hyppysellinen, toinen, pippuria. Pari pyöräytystä. Alkaa näyttää nätiltä. Otetaan seuraava maistiainen sieltä. Selvästi parempi. Vielä vähän lisää etikkaa. Se on siinä. No, krutongituunissa, kastike valmis. Pistetään munat kiehumaan. Pistä munalusikkaa, ei ole mikään lusikkatesti, vaikka siltä näyttääkin. Ja sinne lasketaan tolleen hellästi. Ei mene rikki. Mennään 4. 4 on hyvä. Uskaltaisin väittää, että meidän krutongit on nyt valmiita. Otetaan ne pois. Okei. Krutongit ovat valmistuneet. Kauniita kuin mitkä. On crispy tolleen kulmistaa tosta päältä, mutta tuolla sisällä on vielä semmonen pieni pehmeys. Ja mä tykkään krutongeista tämmösinä, että ne ei ole ihan kivikovia. Heitetään vielä pikkuu suola tuohon krutongeen päälle. Nyt kun on lämpöisiä, niin se suola tarraa kiinni. Niin. Otetaan kiinni pellistä ja siirretään sivuun, sillä seuraavana me ruvetaan pilkkomaan meidän salaatin ainesosia kulhoon ja sitten laitetaan ole aika lähellä valmista. Minikokoisia parsakaaleja, näin mä näitä kuvailisin. Huudellaan nopeasti. Leikataan näistä nämä kannat pois ihan surutta. Kello alkaa olla nyt aika lailla merkissä. Katsotaanko siitä? No nythän se minuutti vaihtui. Ei muuta kuin munat pois. Lämmin vesi. Jatketaan sitä vähän suolalla. Saa noin brokkolin pikkusen makua siitä. Sitten vaan kyyti. Tää on ehkä vähän pienehkö kattila tähän määrään, mutta tää ajaa asiansa. Kun laittaa kannen päälle, niin höyry kypsentää niitä sitten viimeistään vähintään tässä näin. 2 minuuttia. Sitten se on valmis. Puolet on vähän tossa päällä, niin painellaan niitä vähän tonne noin, niin ne kaikki kypsyy sitten tasaisesti, pehmenee tuolla vähän. On hyvä, se on siinä. Ja kylmää tilalla. Otetaan talouspaperia ja nostetaan näitä tämän talouspaperin päälle kuivamaan, että saadaan niistä suurimmat vedet pois. Niin kuin huomaatte, niin tää on mennyt tällaiseksi joustavaksi, tää ei ole enää niin kova, mutta tää on edelleen rapea. Näistä enimmät vedet pois. Otetaan vielä pari palaa tuolta ja
Painellaan. Me ei haluta tonne salaatin sekaan nimittäin liikaa vettä, koska sit siitä salaatista tulee vetinen, ja kuka tykkää vetistä salaatista? No, joku voi tykätä, mutta meikään ei, niin tehdään tää tälleen. Hyvä. Kaivetaan isoin kulho, mitä meikän keittiöstä löytyy. Ja sehän on klassikko ikealainen. Jos tällaista ei löydy jonkun keittiöstä, niin onnea sinulle. Ja nyt kun meillä on täällä nämä brokkoliinit sopivasti pöydällä, niin aloitellaan niistä. Kova kantaosa pariin pienempään palaan. Kyytiin. Ja jätetään tää tällaiseksi isommaksi. Koska tää on mun mielestä nätti tämmösen. Very good. Eli suomeksi sanottuna oikein hyvä. Mulla löytyy eiliseltä keitettyjä perunoita. Sitten mulla löytyy Alepan alelaarista ylikypsää palvikinkkua. Porkkanoita, pikkusalaatti, suomalaisia pikkutomaatteja, kapriksia. Lisäksi annosten päälle, ettei aivan liian terveelliseksi mennä salaatin kanssa, niin grana padano, kovaa juustoa. Aletaan pilkkomaan. Aloitetaan perunoista. Laitetaan nekin myös tommosiksi pureskeltavan kokoisiksi paloiksi. Eli mä heitän sen 4 osaan ja sitten tosta vielä laitetaan 3 osaan. Ton kokoista palaa. Tollaista puolikasta peukkua. Kantaa pois. Täältä pari pienempää palaa. Loppuosat keskeltä. Seuraavana pikkutomaatteja. Voi käyttää isojakin. Ja ihan vaan puoliksi. Ei tarvitse laittaa pienempää osaa. Ei niitä on nyt ton verran tuolla. Mä tykkään tomaateista sen verran, että laitetaan vielä kertaa kiellon päälle ja heitetään sinne vähän lisää. Oikein hyvä. Otetaan kuoret pois ihan ensimmäisenä. Kyllä se kuorekin menee, mutta ehkä tässä salaatissa niin ei haluta sitä sinne sitten. Jep. Sliceiksi. Wow, tää jää sitten tälleen kokille syötäväksi. Porkkanat kulhoon. Seuraavana ylikypsä sika. Muovit pois. Ja sen jälkeen sikapaloiksi. Se on siinä. Ja mitä kokki tekee? Kokki haistaa. Kyytiin. Ja sinne kaprikset sekaan. Kylmää vettä. Nopea huuhtelu. Ravistus. Ja sinne. Raastellaan vähän vielä meidän grana padano juustoa tohon sivuun, niin voidaan sitä sitten ripotella päälle koristeeksi ja makua tuomaan. Oi, kun se katkiaa. No, se on hyvä näin. Sitten meitä on täällä 2 kammottavaksi. 2 kananmunaa kuoritaan, pistetään 4 osaa. Ja 4 osaa. Oikein hyvä rakenne. Kananmunille, pippuri ja suola päälle. Okei. Jos aiotte syödä kaiken salaatin kerralla, niin suosittelen kaatamaan kastikkeen tänne sekaan ja sekoittamaan sen jälkeen. Kun syödään salaattia, sekoitetaan kastike aina just vähän ennen kuin tarjoillaan. Mutta nyt laitetaan nämä täältä sekasin kuitenkin. Nyt tää ison pojan lusikka käyttöön täältä näin. Ja salde sekasin. Ja sanoisin, että se on siinä. Oikein hyvältä näyttää. Kaikki sekasin. Kauniin värinen setti. Ruokaisa. Perunaa ja kinkkua. Täyttää kaikki tarpeet. Salaattikyyti. Ongitaan täältä vähän kaikkea tänne mukaan. Näyttää oikein hyvältä ja herkulliselta. Sitten meidän kastike.
Sille vielä viimeinen sekoitus ja lusikoidaan kastiketta reilusti kyytiin. Pikku sekoitus. Juustoa. Kananmunasiivut. Tai lohkot. Sitten meidän krutongit vielä. Krutonkeja. Niin kuin näette, niin meitsihän on tämmöinen kokenut pleittaaja, että tästä tulee aina kauniin näköinen tästä annoksesta. No niin, ja sitten makutesti. Salaattihan näyttää silmin syötävältä, mutta syödään tää suulla kuitenkin tällä kertaa klassiseen tapaan. Kaikkea haarukkaan ja sitten vaan kohti ääntä. Kyllä meikä on jälleen kerran taas onnistunut. Ruokasuussa ei saisi puhua, mutta nyt on pakko päästä kertomaan teille. Kastike on erittäin hyvä. Ton kastikkeen kun duunaa ja sekoittaa sen minkä tahansa salaatin kanssa, niin se soittelee kyllä. Ja suosittelen tuota brokkoliin, niin se on niinku mun mielestä niinku tähti näistä kasviksista tässä näin. Ottakaa kanava haltuun, painakaa sitä peukaloa, kertokaa kavereille, kertokaa äidille ja isälle myöskin, että nekin voi tulla seuraamaan ja tehdä teille tää safkan mun puolesta vaikka. Ei muuta kuin seuraaviin kuviin ja seuraaviin tunnelmiin. Se on moro.